kodeksi. Alataan jo. Tosi mukava herrasmies, jos voidaan sanoa, jos sitten herrasmiestä. Niin, Kuusela oli siis yksi kandidaatti siihen ja kuuluttajatietoja lukee. En tiedä, onko Jormalla joskus mennyt vähän munkihäiriöä tai jotain muuta hommaa. Nimittäin iäkseen Jorma oli merkannut 28 vuotta ja Jokkista harrastanut 67 vuotta. Kleemolan Sakari, se Saku korjaan, ei ole Sakari, se muuttuu oleellisesti. Kleemolan Saku eli Asko on reisitiimi. Pyytää lainaksi Simkasta oikea takarikusta. Siihen ei tulla metriä lähemmäksi. Siellä on Kolan Jani Jokemin kanssa odottelemassa. Sydämetsän Esa on ehdottomasti oikea henkilö. Ylinen kärjessä edelleen. Karvia laittaa, jota on Alasaari, huomispäivälle 182 KPK.